kanavan vuosi alkoi kirjaimellisesti räjähtämällä. Niin Pata kuin Likenappikin räjähtivät taivaisiin tuossa edellisessä rakettivideossa. Huhhuh. Mutta siis hei, suoraan asiaan. Todella moni tietääkin, mikä special päivä tänään on kyseessä. Tänään meidän kanava täyttää oikeesti tasan 5 vuotta. Wuhuu! Se on 1/4 mun elämästäni. Olen siis käyttänyt 1/4 mun elämästäni tähän kanavaan. Jee. Yeah. Mutta jos totta puhutaan, niin eniten mua ihmetyttää se fakta, että meidän kanavan nimi on ollut Hornankoje vasta vuoden niistä 5 vuodesta. Mä muistan ainakin tämän Hornankojen nimen paljon paremmin kuin Hornan Peen. Mä en edes sano sitä, kun se on niin tyhmä nimi. Ehkä sen takia mä en muista sitä. Ei kukaan sitä vanhaa nimeä enää kaipaa. Mut ihan varmasti joku siellä kommentoi nyt, se oli parempi nimi. Ei ollut. Mut hei, mennään nyt suoraan tämmöstä höpinästä niihin kanavan statiikoihin, koska ne on joka vuosi yhtä jännää katsottavaa. Ja tänä vuonna mä en oo itekään vielä kattonut niitä, ennen tulee mullekin yllätyksenä. No niin, statiikat auki ja paljastetaan, mitä täällä on tapahtunut viimeisen vuoden aikana. Luultavasti aika tavalla. Wow. Wow. Tää on järkyttävä iso muutos oikeesti. Mä en edes halua tietää, kuinka paljon toi on tunteina. No haluan oikeesti. Hiirisien päälle selitetään. Viime vuoden aikana meitä katsottiin 74 vuotta. 74 vuotta. Ei voi ymmärtääkään, kuinka pitkä aika se oikeesti on. Näyttökertojen keskimääräinenkin kesto on noussut, mut se on vain 3.3%. No, mut silti sekin on parempaan päin. Oikeastaan kaikki on parempaan päin täällä. Näyttökerrat. Näyttökertoja tuli melkein 11 miljoonaa. Tykkäyksiä on tullut melkein 200% enemmän. Yhteensä melkein 130 000. 130 000 tykkäystä. Se on ihan järjettömän paljon. Joo, ja ei-tykkäyksiäkin on tullut kuitenkin melkein 5000. Sekin on melkein, se on 150% nousu edelleen. Eli tää laskee sen positiiviseksi asiaksi, että me ollaan saatu enemmän dislikejä. Kommentteja. Miten mä oon selvinnyt hengissä? 53 500 kommenttia. Ja mä vieläkin vastaan todella monelle. Videoita soittolistoissa. Tyypit pistää ilmeisesti meidän videoita soittolistoihinkin melkein 16 000 kertaa. Meidän video on päässyt jonkun soittolistaan. Mut tää on kaikista oudointa. Ja hienointa. Tilaajia tuli viime vuoden aikana 19 033. Se on oikeesti 100% lisää. Tilaajamäärä niinku tuplaantui tossa viime vuoden aikana. Ihan järjetöntä. Siis nää luvut menee jo semmosiksi, että ei näistä osaa edes iloita näkyvästi, kun ne on niin isoja. Ne menee yli ymmärryksen. Mun sisällä hyppii semmonen innostunut pikkupoika. Jos tää jatkuu samalla tavalla, ei jatku, ei voi jatkuu. Ei voi vaan nopeutua, ei voi. Mut jos jatkuis, niin se tarkoittaisi, että meillä ylittyis helposti 50 000 tilaa tänä vuonna. Sitä siihen mä en usko. Mut se vois olla kyllä hyvä maali. Se olisi kyllä mahtavaa, jos se tulis. Kiitos, oikeesti kiitos tosi paljon. Tosi iso kiitos. En mä voi mitään muuta sanoa. Mut hei, nyt on vuorossa se jokavuotinen klassikko. Jokaisesta viime vuoden videosta 1/2 sekunnin pätkä. Aseri! Are perse. Vai vai vai! Mistä? Parat. Ei. Joo, ja. Ou! Jes! Upeit. Hienoa. Vaithän tykkää hammastahnasta. Herro!
Lunta! Norja. Ai! Pautsi! Tuo! No oikein. The horror! Ja... Let's go! Tikuka! Cheat! Rajana joo! Sussi! Vine! Auringas! Jee! Riipi! Kautuvat! Mut siis joo, tossa oli siis viime vuoden yli 130 videota. Aika tavalla duunia siinäkin on ollut, mutta kyllä se duuni on sen arvosta, kun nousu on tommosta. Huhhuh! Ja moro, meikä menee partyttämään, eli toisin sanoen otan limpsa mukiin ja hiukan sipsiin. Ja menen katsomaan jotain telkkaria, leffaa, joo. Moro ja kiitos! Ihan järjetöntä meininkiä. Oikeesti, ei mitään järkeä.